Ja Käpylän maanantain juniorijoukkue vuosimalle 13 on liittynyt nyt 2 uutta jäsentä edellisen yhden lisäksi. Anton, eli numerolla 1, Pikku Junnu Pohjonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja vastaavasti numerolla 1, Pikku Junnu Fagerström. Yes. Ja sitten lisäksi Tero on saapunut tuolta Italian maalta takas meidän vahvuuteen. Näitä 3 ihanaa asiaa voitaisiin juhlistaa pienellä kuohuvalla uimalla. Vitsi tai boksi. Oliko siinä kierre? Tässä oli tää kierre. Mä otan tästä niinku ekoa. Uikalla ite. Onnea. Sitten voitais myös tervehtiä uutta joukkueelaista Pyryä. Joo, Tervetuloa kaikille. Tervetuloa. Tervetuloa joukkoon, iloisia. Katsotaan nyt, Oskari on innostunut, että se oli jo paitaa sovittanut. Treenataan nyt eikä pari kertaa. Miettikää sit kesken. Eiköhän se siitä.